Kyllä, tässä on taas töpätty kyllä, että kyllä sen näkee, että ei kyllä osata hoitaa hommia, että kyllä ihme tupeksintaa. Kyllä taas näkee sen, että mitä se on tuon joukkoliikenteen kanssa, että on taas virkamiehet ryssinyt, että ei kyllä saa puhtaita paperita kaupunginhallituskaan tässä, että kyllä tää on niin kuin, että... Mitä? Mitä? Nyt oli kyllä aika litania. Niin. Eihän mä sanonut mitään. Vai sanoinko mä jotain? Mä sanoit aika paljonkin. Ah, joo, ei, oli ajatuksissa, niin mitä mä sanoin? Aika paljon kaikenlaista tuollista. Joo. Ei, mulla on tapana aina ajatuksissani möläytellä kaikenlaista ja se on vaan sellaista, ei sitä pidä ottaa millä tavalla vakavasti. Että jos esimerkiksi sanon jotain sellaista, että olen rakastunut päiviin tai jotain, siis sanoinko mä jotain sellaista? Joo, no, mutta ei se ole vaan sellaista ajatuksen virtaa, että mulla on kaksisuuntainen puhehäiriö lapsena. Joo, mutta ihan turha naureskella, että ihmisillä on, jollakin ihmisillä on tapana laukoa ajatuksessaan kaikenlaista. Että siis en ole yhtään rakastunut päivä, en tunne minkälaista edes fyysistä vetovoimaa häntä kohtaan. Siis tunteita, siis tuollainen ihmeellinen frisyyri kyllä, että eikö nyt mä muistankin, se oli se reikä siellä metrotunnelin seinässä, niin siitä puhuttiin. Enkä puhunut päivistä yhtään mitään. Mm. En, pelkäsinkin, että on möläytellyt jotakin semmoista. Mutta onneksi se möläytellyt, että pitkät nenät vaan kaikille. Niin, äläkä sinäkään siinä yhtään ahdistele minua aina näissä kokouksissa tollainen, että vaikka mä olen tällainen atleettinen vartalo, niin mulla on myös tunteet ja sielu. Et tiedoksi vaan, joo, että en ole pelkkää silmäruokaa, että ihan turha esineellistää minua täällä näin, että Tapsa, voit sä nyt laittaa tämän kokouksen käyntiin, niin